lähdettäisikö nytten kauppaan? Joo, kyllä se onkin mulle käy. Voinko me käydä myös jossakin syömässä? No, totta kai me voidaan. Mutta mennään nyt käymään siellä ruokakaupassa ensimmäisenä. Tai jos me mennään nyt syömään, niin meidän täytyy ekaksi viedä ne ruoat kotiin, että ne ei sitten ne pilalle autossa. Mutta mehän mennään kävellen. Siis joo, niin. Mutta nyt lähdetään ensin sinne kauppaan. Joo. Mitä sä ajattelet ostaa? No ihan nyt tarvikkeita. Täältä löytyy. Omenaa ainakin otetaan. Ja se tekisi 35 kiplää. Siinä. Kiitos. Näkemiin ja hyvää päivän jatkoa. Kiitos samoin. Hei, mitä saisi olla? No, minä ottaisin ruisleipää ja kahvia. Ja mä otan pizzaa ja mehua. Ja mä otan juustoateriaan. Selvä, tuon ne kohta pöytään. Ja nyt vain syömään. Rakas päiväkirja. Tänään oli todella kiva päivä perheeni kanssa. Tai no, siis lukuun ottamatta isääni. Kävimme kaupassa, shoppailemassa ja käytiin tietenkin katsomassa Rockia. Minä en oikeastaan taaskaan tiedä, mitä kirjoittaisin, sillä en ole ennen aikaisemmin elämässäni kirjoittanut päiväkirjaa. Mutta me nähdään sitten huomenna.